Faija tankkas, mutsi pakkasi eväitä. Mä istuin jo takapenkillä, hymy korvissa vöihin köytettynä. Dingo lauloi nahkatakkista tyttöä. Ukki kertoi jatkosodasta, siitä alikersantti-rokasta. En mä tuolloin mistään tajunnut, nautin vain lomasta. Faija, anna mun ajaa mökkitie, lupaan, että saunaan vettä vien. Muistan kivet ja kannot tän soratien. Mielessäni olin Henri Toivonen, ralli-idoli pienten poikien. Faija nauroi, mutsi pelkäsi katsoa. Kesä loppui ja mulle kerrottiin, ei tule enää reissuja Evitskugiin. Vanhemmat eros ja mökki myytiin. Kävin eilen ajamassa mökkitien, muistin, että kauemmin se vie. Tutut reitit vaihtuneet pintoihin mustiin. Ei Jukkikaan kerro enää sodasta, se kasvaa Heinähonkanummella. Nyt paremmin ymmärrän tarinan ja hänen tekojaan arvostan. Faija, anna mun ajaa mökkitie, lupaan, että saunaan vettä vien. Muistan kivet ja kannot. En tajunnut, et jaa rakkautta mun kulle. Ennen pelikuskat muista tehdä maalle, ja sun tehtävä oli kiilottaa mun pokaaleja. Välillä panit mut treenaa rannetta, kävit yksi diskos heiluttaa lannetta. Matsis joi taiti jos punkkupullo, ja sulle ois kelvannut Kalervo kummolla. Missisääret ja pornoleffa tissit, sala-aamulla mun muroihin pissit. Mä olin sulle vaan sulkahattuu, viikon päästä pakkasit kassit ja paksit. Bitch oli lentäjä tai hiihtäjä, en mä oo viintaliitäjä. Sun tyyli on viiltävä, en mä saa viintaliitäjä. Oli pakki tai pikakiitäjä.